Päivän ruokavinkki. Vittu, mä laittaisin kyllä enemmän voita, mutta vittu kun mulla ei osta. Vittu, tää on muuten ihan persestä tämä yhden kerran. Tässä ottaa varmaan kamerakaan. Tää on aika hyvä tää. Vittu, vaattiiks tää nyt enemmän voita, saatana? Enemmän rasvaa varmaan. On mutta perkeleen hankalaa yhdellä kädellä. Jätetään, kato, kyllä ihmiset kato rasvaa, jopa kellussa. Rasva siihen. Joo, no niin. Tästä, kato roskista dyykattu, tässä on päivämääräkin vasta 23. 20, huomenna, joo. Kyllä en mä tiedä. Tänään, kato, ei tää dyykattu tää hommasta. Mä en mikään perkeleen pummi ole. Tää on joo. Mutta ennen kuin me laitetaan tonne noin, niin. Nyt on kuule ihan ihana. Rasva alkaa tivistä sieltä. Vittu, mä laitan tähän. Ei vittu, kuorta. Sitten viime laita kamera. Ahaa, kato. Nyt mä löysin paikan. Veitsi teliä. Mitä vittu mä otan nyt veitsin sieltä enää? Keino. Otetaan vähän isompi veitti. Veitti tilalla se sitten. Tässä ei mitään. Tarviiks sitä aina tullakaan? Voi vähän makkarissa, pois vähän metukkaa sinne näin. On kuule ihan. On tää hankalaa yhdellä kädellä. On siellä on sellaiset lakkat sieltä. Sitten tää on joo kuukauden ruokavinkki. Kuukauden ruokavinkki. Kananmunaa sinne. Hyvä. Rupea paistumaan. Hiljainen. Toinen kananmuna. No niin. Onkin sitten. No niin. Vissi onko jo vähän rasvassakin tivisellään. Tää ei oo mitään päähomma. Nyt tulevat se päät. Tää mitä kannattaa. Nyt alkoi tulla vasta niinku tuo on asia. Niin, kuukauden ruokaviikko.
Oh joo, kato. Tää on hyvä, kun tää. Siis, tää tiedätkö, että niin vähän kananmunaa tuolla joukossa. Vähän rasvaakin on se. Olisiko enemmän pitänyt sitä rasvaa laittaa? Kilisee niin huonosti, kato. Tai sitten ehkä mä vaan kuulen väärin. Tää olisi kyllä ihan hyvä vaan niinku hautua tästä. Tää on mun hyvä patakka. Hautua oikein huolella. Tässä pitäisi antaa vaan olla. Siis täältä menee meidän vurstiin ja tää on halpa tehdä. Täällä menee lenkkimakkaraa, 2 kananmunaa, 3 meetvurstia tai lenkkimakkaraa, mitä puolitetaan halkasta ja pienen lihaperunasesta laatikko, plus sitten erilaisia mausteitakin tänne mennään vielä. Mutta niitä ei ole vielä. Tää on niinku musta on aika niinku hyvä ateria päivällä. Hyvä jää. Ehdottomasti näihin tarvitaan aina suolaa. Noin. Sitten vähän tuollaista maustetta. Oho, nyt taisi mennä muuten vähän liikaa. Sitten vaan armotut. Se voitais vähän ruveta paahtaa tätä oikein. Ja siis millään mielenlämmöllä tätä. Tää olisi ihan hyvä mielenlämmöllä vetästä täällä. Alkaisiko tää olettaa olla hieno ruokani valmista kohta? 2 kananmunaa ehdottomasti ei. Jos tykkää saa tällä mun määrätä. Jumalauta. Vittu. Ei se aukes, saatana. Vittu, nyt on muuten hyvä olo, saatana. Aukes, perkele. Mä oon kipeä ollut, korva aukes. Tuntuu oikein sellainen ruksahdus siellä, saatana. Onko se vielä muuten jumissa? Ei jumalaut, se ei ole enää ei oo muuten enää kauheasti jumissa. Voi jumalaut. Otin vähän bakteereita tohon. Kyllä se nyt varmaan alkaa olla aika hyvä. Kas tää on terveellinen ruoka. Tää on itse asiassa aika hyvää. Tää on aika hyvää. Mutta ottaa muuten levy pois päältä, katoja. Ottaa vielä hetki. Oi, nyt on lähteä karkuun. Joo. Mutta tää on sitten helppo. Siinä tarvitsee saadesta lihaperunassalaatikko, uunimakkaraa, lenkkimakkara, HK Sinenkäytölle kallista, halpiksikin, pari kananmunaa ja vähän metvusta.